No niin, nyt se olisi alkanut mun ensimmäinen yksinvaellus ja ensimmäinen vaellusvideo, minkä kuvaan. Mä oon nyt tullut suunnin piirtein tunnin verran tosta reitin aloituspisteestä. Tultiin Hetasta veneellä ja täällä oli muutama muukin porukka. Mä yritän päästä nyt mahdollisimman nopeasti tuohon Pyhäkerron autiotuvalle pitämään pienen ruokatauon ja sitten jatkaa vielä eteenpäin Sioskurulle yöksi. Niin, vähän tällainen tiukka aikataulu, kello on nyt suunnin piirtein 4. Ja me lähdettiin 3 aikaa ja tosta oltiin tuolla rannalla ja tässä on sitten yhteensä, tuleeko sitä joku 14 kilometriä sinne yöpymispaikalle, niin silleen vähän ehkä turhan tiukka aikataulu. Pitää vähän katsoa mihin astuu. Mutta onneksi tämä aurinko laskee vasta 10 aikaan. Valossa on pitkään. Vaikka ehkä pysähtyy tässä jossain vaiheessa sen verran, että no takin pois, täällä on tosi kuuma. Ja kaivan mun selfie-kepin tuolta rinkan sivutaskusta, kun käy tosi paljon käteen se, että pitää vaan kädessä tätä pikkukameraa, niin se olisi selfie-keppi aika hyvä. Ja mun vaellussauvat on myös tuolla rinkassa edelleen, niin ne olisi kyllä täällä ihan paikalla. Täällä on aika kivikkoista, tai siis polun pohja on niin kulunut, että saa kyllä katsoa mihin astuu. Ja toivotaan, että äänenlaatu nyt on edes jonkinlainen, kun mulla on myös mikki edelleen tuolla rinkassa. Niin kaivan ne kaikki ehkä tossa Pyhäkerron autiotuvalla. Pikkutauon pidin tossa, että otin takin pois, koska mä olin kuolemassa kuumuuteen. Kaivoin yhden vaellussauvan esille. Oli se toinenkin ollut siinä, mutta ajattelin, että minä nyt vielä tällä yhdellä, koska otin myös selfie-pin siitä. Joten se on nyt tässä mun toisessa kädessä ainakin. Pitää vähän katsella tässä, että miltä tää tuntuu näiden kaikkien varusteiden kanssa, että missä mä niitä kuljetan. Toi oli aivan kiva, tossa oli pöytä ja pari tuolia. Se on kiva, pystyy sitä rinkan laittaa siinä tuolilla selkään ja helpommin nousta. Mun rinkka painaa varmaan 20 kiloa. Suunnin piirtein verran mä punnitsin sitä kotona siinä. Ja, se ei tällä, kun mä kuljen, niin selässä tunnu niin painavalta juurikaan. Mutta hitto sen selkään laittaminen on kyllä aina ärsyttävä projektini. Mä oon nyt matkalla siitä Pyhäkerron nuotiopaikka, autiotupa, varaustuva, mitä kaikkea siinä on kanssa. Niin siitä pidin siinä semmosen nopean ruokatauon. Ja tuli syötyä vähän liikaa, vähän olo. No nyt mä oon matkalla tonne Pyhäkerron huipulle. Täällä on kyllä ihan, siis nyt jo niin mielettömän upeat maisemat. Harvittaa ne yhtään tähän kameralle niin kuin välity, että
kuinka upeat täällä on. Pitää katsoa, jos tossa sais otettua tuota Pyhäkerron huipulta sitten jotain kuvia ja videota ja tällaista, että saisiko yhtään sitä kuvattua, että kuinka makeat näköistä täällä on. Taitaa ehkä alkaa vähän sataa vettä. Tässä olisi vielä pari kilometriä tossa, jos yöpymispaikalle. Toivotaan, ettei ihan hirveästi sataisi. Tänään viimeiset metrit voi ollakin sellainen $5 roosa. Enää olisi ehkä 500 metriä tonne Sioskuruun. Ja nyt jotenkin on ihan, että please, olispa jo perillä. Mut hyvin on aikataulussa. Mulla oli kumminkin, että viimeistään 9, jos olisi siellä Sioskurussa, niin kerkei sitten teltan pystyttää hyvin ja aloittaa iltapuuhat ennen kuin tulee pimeää. Eipä sillä, että on mun otsalamppukin, mutta nyt kivempi puuhastella sitten. Valo saada aikaan. Ollut kyllä tosi ihana päivä. Jotenkin tää matka tuolta Pyhäkerrolta tähän Sioskurulle on kestänyt huomattavasti pidemmän aikaa kuin mitä siihen Pyhäkerrolle. Ihan siis se takia, että nyt tietysti on enemmän korkeuseroa, mutta sitten nämä maisemat on vaan niin upeat, että mä jään koko ajan kuvailemaan ja sitten mä näen poron, niin siitä pitää ottaa kuvaa ja tuolla on tommonen lintu, otan siitäkin kuvan ja videon. Niin. Kestää matka huomattavasti pidempää, mutta sehän tässä oli myös tämän mun videokuvaamisen ideanakin vähän, että tulee sitten pysähdyttyä vaikka kuvaamaakin, mutta tulee siinä sitten samalla ihasteltua niitä maisemia ja luontoa ja kaikkea tällaista. Niin. Koska kumminkin, jos mä olisin kaverin kanssa täällä, niin sitähän jäisi sen kaverin kanssa aina ihmettelee ja ihastelee yhdessä tätä. Ja ehkä sitten sitä helposti vaan yksin painelee hirvittävällä kiireellä vaan eteenpäin ja paahtaa menemään. Niin nyt kun mä tiedän, että mä haluan tehdä tästä mun reissusta videon ja mä haluan siihen videoon kivaa sisältöä, niin on sitten keskittynyt enemmän siihen pysähtymiseen ja sitten maisemien ihailuun ja tällaiseen. Tonne noin. Siellä se Sioskuru olisi. Ei ole onneksi enää pitkä matka. Siellä se Sioskuru nyt sitten on. Mä tuossa kauempaa ihmettelin, että mikä humisee, että ei kai täällä missään nyt autotietä. Meitä kuulosti ihan siltä, kun auto ajaisi, mutta se on joki. Siitä kuuluu tommonen humina. Niin. On kyllä kaunista.
tonne sitten ylöspäin. Huomenna olisi suunta. Se märkä. Nyt sit vaan etsimään itselleen tuolta telttapaikkaa ja sitten vähän laittaa ruokaa. Onneksi tuli syötyä niin hyvin siinä Pyhäkeron autiotuvalla, että ei ole nyt kyllä yhtään nälkä vielä. Kuinka mä ajattelin siinä, että söisin vaan leivän, mutta hyvä, että mä söin sen real turmatinkin. Tuolla näkyisi olevan kiva tasainen paikka. Tää on vähän kaukana kaikesta. Toisaalta kyllä haluan olla ihan omassa rauhassa. Joo, sen verran kyllä toi Purossa oli se, että varmaan laittaa korvatulpat työksi. Nyt sitä alkaisi olla nukkumaan menoaika. Mulla olisi tossa vielä vähän ruokaa. Ei oikein maistuisi, mutta kai se on syötävä. Nyt täällä alkoi sataa vettä. Kiva, kun ei saata nyt silloin, kun rakensin telttaa, mutta pitäisikö vielä pissaa. Ja sitten, just kun pääsin sanomasta, että ihanaa, että mulla on otsalampusta loppu akku. Mulla on tällainen kattovalo, mikä on itse asiassa mun ton ilmapatjan pumppu. Siitä saa valon myös. Ja siis ei tos, muuten mä lataisin ton mun otsalampun, mutta mä huomasin, että siihen pitäisi olla mikro USB-pää ja mulla on vaan C-päitä, joten huomenna pitää siis vaan kaikki hoitaa valosan aikaa. Ei kai siinä sen kummempaa tai käyttää tai puhelimen taskulamppua. Ei se nyt, ja otsalamppu olisi vaan niin paljon kätevämpi, mutta eipä sillä voi mitään. Mut nyt mä ehkä syön ton mun ruuan loppuun ja menen nukkumaan. Ja huomenna nukun niin pitkään kun nukuttaa. Ja nyt ei ainakaan tässä yhtään palellu ja toivotaan, että yölläkään ei palelisi. Ei tää. Huomenta ensimmäisestä yöstä selvitty. Tuli nukuttua itse asiassa aika hyvin. Yöllä sato vettä. Niin heräsin joskus 5 aikaa siihen, kun sato vettä. Ja sitten käänsin vaan kylkeen ja heräsin varmaan puoli tuntia sen jälkeen, kun oli toinen puoli kropasta ihan puutunut. Mulla on tällainen ehkä 5 senttiä paksu tää mun ilmatäytteinen retkipatja, niin tällä ei oikein pysty kyljellä nukkumaan. Tää on myös aika kaponen, että vähän myös suunnitelmissa se jossain vaiheessa uusia. Mulla on myös sellainen 16 senttiä paksu ilmatäytteinen retkipatja, mutta se painaa 1,5 kiloa, niin sitä ei viitti yksin raahata mukaan. Täällä on muutenkin tarpeeksi paljon painoa. Pitäis mennä tekee aamuhommia tässä pikkuhiljaa.
Tässä vähän oottelin, että toi sade lakkaa ja aamun aika tälleen hitaasti. No ja sitten matka jatkuukin kohti Hannukurua. Mulla on nyt testissä toi mikki. Ihan että täällä vähän tuulee, niin ei tulisi sit sitä kohinaa. Ja pystyypähän puhumaan myös tällaisella aika pienellä äänenvolyymilla. Tuolla tulee pari ihmistä takana ja tuulee just siihen suuntaan. Ei mun höpötys kuulu niille. Tuolla menee poro. Nyt on ollut tällaista avotunturi maisemaa tossa vähän ja ollaan täällä. No kyllä tää vähän puita kasvaa, mutta näkee kyllä pitkälle. Kellohan alkaa olla yli 2. Et meni ehkä taas vähän myöhäiseksi tää matkaan lähteminen, mutta tässä nyt mihinkään kiire on. Ja kumminkin valosaa kun on pitkään, niin riittää, että on siihen viimeistään 9 mennessä siellä Hannukurussa. Tosin jos aion saunaan mennä, niin olisi kyllä ehkä vähän parempi olla aikaisemmin. Et ehkä saattaa olla, että mä jätän sen tappuriin menemisen väliin. Tää vähän kattoo, kun on siinä risteyksessä, että mitä se kello on. Niin, kuinka tää nyt on aika nopeasti tässä edennyt. On ehkä joku puoli tuntia kävellyt. Ja niin, voi olla, että jos tää pysyy tää maasto tällaisena, niin tuleekin edettyä aika nopeasti. Niin sitä saattaa olla hyvissä ajoin seuraavassa paikassa. Siinä tietysti tappuri olisi hyvä, kun ei täällä oikein tiedät, jos syö lounaan, niin seuraava taitaa olla toi Pahakuru vasta. Tai siis tietysti sitä voi johonkin vaan kivelle istua ja laittaa ruoan siinä, mutta se on ihan kiva, joku penkki, millä istuu, on aina mukavaa. Ja ennen kaikkea ehkä olisi jotain, mistä saisi sit otettua vettä, niin jokin sellaiseen paikkaan pysähtyä syömään. Mutta sen näkee, kun tämä matka etenee tästä.
Nyt ollaan sieltä Tappurilta matkalla Hannukuruun. Saattaa olla, että pidän pienen tauon tossa Pahakurussa. Mutta en nyt sinne asti olisi tarkoitus tälleen ihan vaan suorilta kävellä. Mulla on mun vyölaukussa vähän karkkia ja proteiinipatukka, niin jos tulee sellainen fiilis, että haluaa jotain vähän napostella, niin voi syödä niitä. Ja kello on 5. Tässä olisi taas 4 tuntia aikaa, jos haluaa siihen 9, mutta olisi nyt kiva olla sieltä viimeistään 8. Jos sitten vähän enemmän sitä valossa aikaa ja kerkis käydä saunassa. Tämä nyt ilmeisesti on aika tällaista easy reittiä, että ei pitäisi olla mitään pahoja nousuja enää tässä näin. Mä luulen, että mä kerkiin aika hyvin sinne nyt. Mä oon tullut 3 kilometriä siitä Tappurilta tällaiseen vajaaseen tuntiin. Ja mitäköhän tästä nyt sitten olisi jäljellä. Ehkä joku 7 kilometriä. Niin mä uskon, että nyt hirveän montaa tuntia menisi. Ehkä enitenhän mua hidastaa se, että kun mä jään ihastelemaan maisemia, niin siinä kestää sitten aina. Ja vähän kuvailemaan. Tää on kyllä niin mielettömän nopeat maisemat. Aurinko on paistanut tässä. Laitoin takin kyytiin ja sitten pari pientä vesikuuroakin on tullut, mutta ei niin paljon, että olisi tarvinnut sadevarusteet kaivaa esille. En tiedä. Kaikki on hyvin siis. Aika nopeasti kyllä on jo mennyt tää matka siitä Tappurista tuohon Hannukurulle, kun 2 tuntia nyt mennyt siitä, kun mä lähdin sieltä, ja sellainen melkein 7 kilometriä kävellyt. Täällä on, se ei ole ihan hirveästi ollut semmosia mitään kovin jyrkkiä nousuja tai laskuja. Tää on ollut aika tämmöstä tasasta paanaa, niin nopeastihan tätä kulkee. Ja olisinkin siis varmaan jo perillä, jos en olisi jäänyt tossa vähän ottaa itsestäni kuvia ja maisemasta kuvia. Ja yritin vähän ottaa tätä selfie-kepin päässä. Mulla on toi 3-jalkani, mutta tuuli siinä kohdassa niin paljon, että ei mennä oikein pysyä toi pystyssä, ainakaan niin korkealle nostettuna, mitä mä olisin halunnut. Sitten me myös päästiin siitä pari naista, ketkä tuli suunnin piirtein 200 metriä mun takana, niin mä päästin ne sitten ohi, kun tuuli just sieltä takapäin, mä kuulin jatkuvasti niitä, ne jutteli keskenään. Ja kun mä oon yksin, niin mä haluan olla yksin. Sen takia tänne tunturiin on tultu, että saa kuunnella vaan hiljaisuutta ja tuulen huminaa. Kotona sitä yleensä, kun kaupungissa kävelee jonnekin ja tälleen, niin mulla on melkein aina kuulokkeista tulee äänikirjaa tai sitten välillä tulee Spotifysta myös jotain podcastia kuunneltua, mutta mä oon äänikirjojen suurkuluttaja, niin ei ole käynyt siis edes mielessäkään, että tossa kun kävelisin, että laittaisinpä äänikirjan, että jotenkin olen vaan nauttinut siitä, kun tuuli humisee ja on, tai sitten on ihan hiljasta. Ja siitä kun toi kuksa kolisee rinkkaa vasten.
Ei se nyt kolise, mutta pitää tuossa hankaavaa ääntä. Siihenkin on jo tottunut ja rinkkakin on tuntunut tänään tosi kevyeltä. Mä vähän vaihoin rinkassa tavaroiden järjestystä. Mulla on melkein aina ollut toi mun makuupussi tossa rinkan ulkopuolella, kun se on niin iso ja se ei oikein mennä mahtuu tonne sisälle, mutta mä nyt sulloin sen tonne ihon pohjalle ja sitten käytin aika paljon tuota ylipakkaustilaa. Mutta sitten loppupeleissä sitten se menikin sinne aika nätisti, että mulla on taukotakki nyt tossa ja toi mun villapaita, mitä mä oon käyttänyt tauoilla, ne on nyt niinku tossa tollasessa pikkusessa stadiumin repussa tossa ulkopuolella. Niin en mä tiedä, ottoiko sekin sitten vähän, että toi sai ton painavan makuupussin niin tonne vasten alaselkää, että ainakin painopiste on parempi ja tuntuu niinku ehkä sit senkin takia tuossa hartioissa vähän kevyemmältä. Tähän ehkä yritin säätää rinkan selän pituuttakin vähän pidemmäksi, niin ehkä sekin vaikuttaa. Mulla on ollut tosi paljon, mulla on ollut aika vaikea saada tätä rinkkaa sille ihan täydellisesti näitä asetuksia, että olen tässä vähän silmäillyt itselleni uutta rinkkaa, mutta mä en ole ihan vielä siitäkään oikein päässyt, että minkä rinkan mä sitten haluaisin. Tässä muutenkin tää varmaan ehkä menisi, mutta tässä on yksi semmonen ihan super ärsyttävä ominaisuus ja se on, että tässä ei ole tälle mun rakolleeni läpivientiä. Eikä sit sellaista tuolla selässä semmoista rakolle, herrastas. Eikä ole sellaista pussia tuolla selässä, että mihin mä ton rakon saisin laitettua silleen nätisti, niin se sitten aina vähän. Mulla on siis mun patenttiratkaisu, millä se roikkuu kiitossa selässä, mutta sitä mä oon niinku ehkä eniten tässä kaivannut. Ja sitten myös mä haluaisin ehdottomasti, että olisi semmoset taskut tossa lantiovyössä, kun nyt mulla on sitten vyölaukku, missä mulla on herkkuja, että puhelin mulla nyt on ollutkin tuolla housun taskuissa, kun mä kaivan sitä vähän väliin esiin, että otan valokuvia, mutta olisi kumminkin kiva, että olisi tasku tossa lantiovyössä, niin ei tarvitsisi vyölaukkuu kanniskella. Mutta muuten tää on ollut ihan jees rinkka. Mä ostin tän silloin mun ensimmäiselle vaellusreissulle aikoinani ja tää on ollut mulla siitä asti käytössä ja en mä tästä luovu, vaikka mä uuden rinkan hommaisin, että sittenpähän on yksi rinkka mulla siltä varalta, että jos joku haluaa lähteä munkaan reissuun. Aina kun sitä kuvittelee, että ei ne maisemat vois muuttua paremmaksi, niin silti ne aina vähän yllättää, että kuinka upeeta on, että kun tossakin alkaa noi tunturit piirtymään, niin ai että. Ei vitsi, tää kyllä tuu ikinä näyttää tässä videolla näin hyvältä, mitä tää näyttää täällä, kun on paikan päällä, että suosittelen tulemaan tänne, vaikkakin täällä on aika reilusti ihmisiä. Nyt vielä vähän vähemmän, mutta mä luulen, että jos ruska-aikaa täällä ei kyllä joudu olemaan yksin. Ihan mistä kukakin tykkää. Nyt mä saavun tohon Pahakuroon ja mä pidän siinä ihan pienen breikin ja katon, että jos ottais vettä. Hannukurolla oli kyllä tosi upeat maisemat ja sit olisi varmasti ollut aivan ihana katsoa auringonlaskua, tai sen olisi nähnyt varmasti tosi upeasti, mutta nyt mä haluan sinne saunaan, niin mä sitten jatkoin matkaa tuohon Hannukurulle.
Muuten olisi kyllä voinut jopa siihenkin jäädä yöksi. Mä en sitten ottanut vettä siitä Hannukurolta, kun kattelin, että siitä oli vähän matkaa siihen vedenottopaikalle. Niin tulin sitten siihen tulokseen, että nyt tämän 2 kilometriä jään. Ja oli mulla tossa vielä yksi semmonen suullinen vettä. Niin se tästä. Tästä on pitkä matka tuohon Hannukurolle, 2 kilometriä. Kello on 7, joten sitähän on siellä ihan hyvään aikaan. Mun veden suoratusjärjestelmä tässä. Hain tuolta järvestä vettä ja laitoin sen suodattuun. Toi kaivo ei ole käyttökunnossa, niin pitää suodattaa vesi. Tosin niinhän mä oon tehnyt kyllä kaikelle vedelle, paitsi siellä Pyhäkerolla, siellä kaivon vedelle. Toi tulee ihan kivan nopeasti tosta. Varsinkin noiden purojen vedet on tullut tosi nopeasti. Ne on sen verran puhtaita ilmeisesti, ettei ole juurikaan mitään, mitä tarvii suodattaa. Tuo Katadunin Be Free on ollut kyllä tosi näppärä. Tuo letku on vaan aika pitkä. Niin sit mä aina onnistun tyyliin heittää sen maahan. Tää Hannukuron sauna on kyllä aivan ihana. Miten upea ilta. Mä ajattelin katsoa, että jos mä uskaltaisinkohan mä mennä uimaan. Täällä vähän ripottelee vettä, niin mä toivon, että se ei nyt ketään kulkisi, kun en millään jaksais. Niin laittaa noita urheiluliivejä ja alushousuja päälle, niin kävis vaan nopeasti pulahtaa tossa. Ei vitsi. Huomenta. Hyvää syntymäpäivää mulle. Mulla on tänään 37-vuotias syntymäpäivä. Ja siis tämähän tosiaan oli mun syntymäpäivä retki. Kävin eilen illalla siinä saunassa ja se oli tosi kiva ja kävin uimassa ja vesi oli kyllä ihan jäätävän kylmää. Nyt kello on, mitäköhän se olisi, 7:50. Mä heräsin tossa jo joskus 5 jälkeen. Mä yritin saada vähän aikaa siinä nukuttua. En mä sit saanut, niin päätin nousta ylös. Aattelin siis, että olisin mennyt kotaa, laittanut tulet ja sinne lämmittelemään.
täällä on aika viileetä tänään tässä ollut aamulla. Niin. Mutta eihän toi Hannukurun kota ole nytten käytössä. Niin. Tulin sitten takas tähän telttaan ja tossa laitoin tommosen tuorepuuron tekeytymään, niin mä syön sen. Ei tarvi alkaa keitintä käyttää ja tein sen vielä minigrippussiin. Niin. Et näyttää varmasti mahdollisimman epäilyttävältä. Joo, olisi tarkoitus tässä pakkaan tavarat ja että menen siihen sioskuruun sitten. Siellä olisi kota, että jos siellä laittaisi tulet ja vähän lämmittelisi. Eipä tää nyt ihan hirveän kylmää, mutta vähän tämmönen kolea. Niin sitten siellä söisin lounaan ja sitten olisi Monttelin maja siinä matkan varrella ja sitten Nammalkuruun olisi tarkoitus mennä yöksi. Viimeiseksi yöksi. Jotenkin haluaisi yhtään, että tämä reissu olisi vielä ohi. Aika vähän on ollut mitkään paikat kipeänä, että vähän jaloissa tuntuu ja alkava rakko tuli tuohon toiseen kantapäähän, mutta muuten ei ollut jalkapohjat yhtään kipeät edes tosta kun on kävellyt ja eikä kävellessäkään ole siis sattunut muuten jalkoihin, kun eilen alkoi vähän hankaa toi kantapää. Tää ehkä varmaan katsoo vähän, että onkohan mun kengät ollut sit löysällä, että on päässyt liikaa liikkumaan. Ja pitäis vaihtaa juodas vaatteet. Ei kyllä tekisi yhtään mieli ottaa vaatteita pois. Täällä tosiaan tuuli, siihen mä heräsinkin yöllä, että tuuli aika paljon ja sitten kiroilin sitä, kun en eilen illalla laiskuutta, niin jaksanut laittaa noita myrskynaruja. Sitten mä sanoin, että no ei täällä niin paljon tuule, että ihan sama antaa olla. Sittenhän mulle tulikin vessahätä, ja sitten mä sanoin, että no pakko on nousta. Ja laitoin sinne myrskynarut kiinni. Siihen meni varmaan se minuutti, kun mä laitoin ne. Ei se olisi ollut eilenkään iso homma. Sitten mä vähän yritin vielä pötkötellä tässä ja saada nukutuksi. Nyt varmaan, jos menisin pitkäkseni, niin varmaan saattaisi jo nukahtaakin, mutta en nyt enää tässä vaiheessa viittiä. Lähden mieluummin kävelemään ja sitten haajoissa siellä seuraavassa paikassa. Ja huomenna olisi kumminkin hyvä herätä ajoissa, kun pitää kerätä sitten siihen Pallakselle 5 mennessä, kun sitten bussi lähtee siitä takas Kolarin juna-asemalle ja sitten kotia kohti. Ehkä mä alan nyt tästä. Kävin hakemaan tuossa vähän vettä ja voisin suodattaa sen, koska nyt mä aion laittaa rakon täyteen. Mulla on kumminkin paino vähentynyt sen 2 kiloa, niin viittiin laittaa ton rakon ihan täyteen. Niin tulee sit juotua vähän paremmin. Huomasi tossa aamulla, kun heräsi, ettei ole juonut oikein kunnolla, kun meinas päätä särkeä. Ei kai tässä muuta ja katsotaan, kuuluuko tästä mitään, kun täällä tuulee niin kuin ihan tosi paljon. Mä oon nyt tässä Suostunturin päällä menossa tuohon Suoskeroon. Pitää siihen lounastaukoa. Mä oon siis oikeesti edennyt niin hitaasti. Oliko ehkä joku 2 kilometriä tunnissa, mutta täällä on vaan siis niin upeeta. Mä joka kerta sanon, ai vitsi miten upeeta. Niin upeeta, että mä vaan kun pysähtyn ihastelee ja ottaa kuvia ja eihän tää näytä nyt missään kuvissa siltä, mutta miltä tää näyttää täällä
paikan päällä, mutta onpahan nyt sit miljoona kuvaa tuntureista ja voin sitten katsella niitä kotona ja tirauttaa pari kyyneltä, kun on niin kova ikävä takaisin. Tuolla näkyy mun edessä toi lumikero. Siellä näkyy lumikero huippu ja sinne on sitten tarkoitus lähteä nousee ruokailun jälkeen ja sitten toisella puolella onkin se Nammalkuru ja mun seuraava yöpymispaikka. Siellä jossain pallas on ja taivaskero. Ja, ei haluis, että tää loppuu tää reissu, vaikka onkin jo vähän on tänään ollut jalat kipeät. Mä oon nyt pitämässä lounastaukoa tässä Suaskurun kodalla ja onpas mun naama punainen. En jaksanut lämmittää ruokaa, niin söin sen sitten kylmänä. Tää oli tällaista munakoisu, salaattia, kikherneitä ja vaahdettua paprikaa ja tomaattia ja pulkuria. Eilen mä söin tän lämpimänä, tai siis nyt vähän aikaa keitin tätä tuolla kaasukeittimellä, mutta nyt mä vaan laitoin tän ennallistumaan tossa, kun mä lähdin aamulla. Tai päivällä 12 aikaa mä vasta lähdin. Niin laitoin tän tosiaan veden kanssa tonne pussiin ennallistumaan. Tästä tuli ihan syötävää. Halloumit ei ennallistunut ehkä ihan niin hyvin. Ja olisi voinut olla vähän enemmän vettä, kun jotkut kovat palat oli vähän ehkä kovia, mutta ihan syötävää. Täällä on hirveä nälkä, niin kai sitä syö mitä vaan. Sitten mä söin myös vähän ruisleipää meetwurstilla ja sulatejuustolla. Olisi vielä sitten joku 209 kilometriä sinne Nammalkuruun. Tosin mä varmaan ehkä saatan siinä Montellin majalla myös pysähtyä, pitää pienen tauon, jotenkin ollut vähän väsynyt olla. Mä luulen, että mä oon syönyt vaan todennäköisesti syönyt ihan liian vähän, niin on se vähän jaloissa huomaa, että on vähän voimaton olo. Eipä. Ei siinä varmaan sen kummempaa. Se on mukavan lämmin tässä kodassa. Se oli se mimmiporukka, mikä kulkenut. Ne oli tuolla Hannukurussa kanssa samaan aikaan. Ne oli siinä just ennen mua saunassa. Ja tässä on nyt vielä lämmintä. Mä en itse jaksanut enää noita tulia pitää yllä. En mä tässä kauaa oo. Mä syön tän loppuun, käyn tuossa vessassa ja jatkan sitten matkaa. Niin olisi ehkä ihmisten ilmoihin. Huomenna on pakko päästä lähteä aikaisemmin. Mähän siis tosiaan tänä aamulla kumminkin tukahdin vielä. Vaikka sanoin, etten käy nukkumaan, mutta väsytti niin paljon. Jos huomenna viimeistään 10 lähtee, että varmasti kerkii sitten 5 sinne Pallakselle, kun sitten se bussi lähtee sieltä. Pääsee sitten kotiin tai joutuu kotiin. Tiedä, voisi sitä pidempääkin olla, mutta kai se on se, kun on liput ostettu paluumatkalle, niin ne on ne käytettävä. Nyt on lumikero huiputettu. Oli kyllä
rankka nousu. Ja siis tuulee niin kuin siis tosi paljon, mutta no eipähän ainakaan tullut kuuma. No vähän, mutta ei paljon. Tässä olisi vielä jonkin verran matkaa sinne. Ehkä joku 6 kilometriäköhän tästä olisi matkaa vielä sinne Nammalkurulle ja olisikohan sitten 3-4 kilometriä siihen Montelinmajalle. Nää on kyllä nämä maisemat on niin upeat, että mä olisin voinut olla tuolla lumikerron huipulla vaikka kuinka kauan vaan ihastelemassa. Ja siis niinku joo. Aika kivikkoistahan tää on tää polku, että on silleen, että joutuu myös katsomaan mihin astuu, vaikka tekis mieli vaan katsella maisemia. Ja tuolla olisi nyt taas yhteen kuruun laskeutuminen ja sitten seuraavan nyppylän päälle nouseminen. Saankohan mä sitä tähän kameraan näkyis, jos mä käännyn itekin. Tuolta mentäis alas ja tonne sitten lähdettäis nousee. Sitten ei taitais olla enää nousuja tälle päivälle. Tämä on semmoinen viimeinen nousu ja toinen näyttää kyllä huomattavasti loivemmalta kuin mitä se oli se Lumikerrolle nousu, kun se oli jotenkin tosi brutaali. Mä en tiedä miten mä oon ollut tänään jotenkin niin väsynyt. Tai siis tän liike on vähän semmoista tahmeeta. Vaikka niinku jotenkin on silleen, että ihanaa, miten kaunista ja haluu vaan mennä eteenpäin, nähdä lisää upeita maisemia, mutta sitten jotenkin jalat ei halua ihan samaa tahtia mennä kuin mitä pää haluaisi mennä. Siinä ehkä olisi se kaveri sitten paikallaan, että tässä voisi tsempata toinen toistaa. Mutta kyllä mä tossa ääneen tsemppasin itseään, niin kun mä kiipesin tuolle Lumikerrolle, että jaksaa. Ei oo enää pitkä matka. Varmaan joutuu tsemppaamaan itseään tuossa seuraavassakin nousussa. Mut tää nyt mitään niin siis rankkaa joo, mutta ei nyt vielä ole semmonen, että olisi ihan loppu ja mä en jaksa enää yhtään. Että kyllä täältä kotiin jaksetaan omin jaloin tulla. Ja ei nyt enääkään tässä nyt, kun ei mulla siis mihinkään varsinaisesti kiire oo. Huomenna sitten vaan pitää oikeesti aamulla olla reipas, että lähtee hyvissä ajoin. Kello on nyt jo siis 5:30. Eli tollanen puolen päivän aikaa lähteminen niin ei riitä, koska huomenna on tosiaan tämmönen samanlainen matka kuin nyt. Et pakko lähteä tosiaan hyvissä ajoin. Jos mulla olisi sellainen vähän tavoite, että mä 8 saisin itteni lähtemään. Mä mietin siis sitä, että tuossa Nammalan Kurulla on tietysti se autiotupa, että jos menisin autiotupaan, niin sitten mun ei tarvis aamulla sitä telttaa kasata, kun se on aina sellainen, siis eihän siihen teltan kasaamiseen itsessään mene kuin ehkä vartti, maybe, jos sitäkään. Mutta siihen, että mä saan itteni ryhtymään kasaamaan sitä telttaa, niin siihen menee yleisesti ottaen mun 1,5 tuntia. Niin sitten mä mietin, että jos se autiotupaan menisi, että tiedä, että onko siellä kukaan, mä en tiedä, että oliko tuossa Nammalan Kurulla niitä varaustupia, kun mä tiedän, että se olisikin 2 porukkaa, semmoinen isä ja poika ja sitten sellainen 4 naisen porukka, niin ne oli tuossa Hannu Kurulla siinä varaustuvissa. En tiedä, oliko
Hannu Kurulketaan siellä autiotuvalla. Mä en edes käynyt siellä autiotuvalla, kun se oli ihan niin saakelin kivikkoinen se reitti sinne. Mä olin sillä, että ei. Kun mä sit siinä mun noissa leirikengissä eli feikkikrokseissa tepastelin, niin että ei saakeli, että mä taitan mun nilkkani, jos mä yritän niissä lähteä sinne kiville menemään. Niin en sitten tosiaan viittinyt mennä käymään siellä. Se oli vähän pidempi, se oli ihan siinä samassa, missä oli ne kotaja, joka oli siis suljettu. Ja sitten se leiripaikka, se oli siellä vähän pidemmällä se autiotupa. Ja ei se nyt välistä ensi kerralla, kun tulee tänne vaikka, koska mä voin sanoa, että mä tuun tänne kyllä niin uudestaan. Siis vaikka tai reitti on silleen ehkä vähän ärsyttävä välillä kävellä, kun tää on niin tosiaan kulunut tämmöiseksi juurakkoiseksi ja kivikkoiseksi. Ja sitten täällä on paljon ihmisiä, niin on nämä maisemat kyllä sen arvoiset, että on kyllä jo tultava toiseenkin kertaan. Saavuin just Montellin majalle. Tai Montellin maja, joku tällainen. Mä siis mietin, että alun perin mä olisin pitänyt tässä pienen tauon, mutta kello alkaa olla niin paljon, että taidaan vaan jatkaa suoraan sinne Nammalkurulle. Hannukurulta on tultu 13 kilometriä ja Nammalakuru 1 kilometri. Oi, ihanaa. Tosin, mitä mä katson tässä, niin sen 1 kilometri, niin siitä suurin osa näyttäisi olevan ylämäkeä. Mutta jos mä nyt jos mun silmät ei täysin minua petä, niin toikin näyttäisi tollaselta hiekotetulta tai soratieltä. Tommoset päällystetulta kumminkin. Ehkä sitä on kiva tepsutella. Mun piti siis, ehkä olisi pitänyt rinkkaa vähän katsoa, musta tuntuu, että rinkkaa jotenkin nyt ollut sen jälkeen kun mä lähdin sit Suoskurulta, niin se on ollut jotenkin vähän epätasapainossa tai jotain. Nyt tässä on enää vaan, jos tässä on tosiaan enää vaan 1 kilometri, niin mun pitäisi olla ihan kohta siellä Nammalakurulla ja saan laitettua sitten teltan pystyyn ja iltapuuhiin ja tänään en oikeesti ole jossa nukkumaan. Tää on kyllä ihan hieno toi Montellin maja, mikä tossa on. Olisi pitänyt ehkä käydä enemmänkin tutustumassa siihen, mutta en tiedä, pitää sitä jättää jotain vähän seuraavallekin kerralle tänne näin. Ja siis täällä on oikeesti jotenkin niin paljon, siis tietysti että pitää tykätä maisemien ihailusta. Että olisimme varmaan viihtynyt täällä pidemmänkin aikaa. Niin kuin, että olisi tehnyt vaikka lyhyempiä päivämatkoja ja vielä enemmän vaan ollut ja ihmetellyt ja ollut istunut lumikerron huipulla tuulitakissa. Sitten olisi kyllä tuulitakissa lumikerron huipulla ja katsella vaan niitä maisemia.
nyt on jatkettu tuolta Nammalakurulta matkaa kohti Pallasta. Mä nukuin yön tuvassa. En viittinyt sieltä kuvata mitään, kun se oli 8 muuta ihmistä. Mutta ainakin sai niitä tavaroita levitellä, kun nukuin siellä ylälaverilla ja siellä oli tosiaan niin paljon tilaa, kun suurin osa nukkui siis siellä alhaalla ja se oli vaan semmoinen pariskunta, ketkä nukkui siellä ylhäällä toisessa päässä, niin sain tehdä pientä tavarainventaariota. Mä laitoin tavarat silleen, että kun tästä tosiaan lähtee sinne junaan tai bussiin ja junaan, niin mulla on semmonen pieni kassi, minkä mä otan sitten niin sanotusti käsimatkatavaroiksi ja ei tarvitse tuota rinkasta kaivaa mitään vaan niin kuin kotimatkan aikana. Ja kello on ollut tosiaan tasan 10, kun mä lähdin ja mä oon nyt tullut 1,5 kilometriä, no melkein 2 kilometriä tässä puolessa tunnissa. Ja tuossa olisi seuraavaksi oli joku kota. En nyt kyllä kuollaksenikaan muista, minkä niminen paikka se oli. Joku kuru. Ja mietin, että olisinko siinä pysähtynyt. Eikä varmaan pakko. Mä söin ampalaksi vaan leipää. Mä en jaksanut syödä. Tää alkaa tekee puuroa. Koska sitä olisi pitänyt tiskata. Niin. Mä laitoin sitten, mulla on sellaista pataattikarria ja riisiä, niin mä laitoin sen nyt tuossa veteen ennallistumaan. Ihan sillä, että sit mun on oikeesti pakko syödä se. Toisaalta senkin kyllä ehkä vois syödä kylmänä. Jos ei jaksa alkaa synnyttää sitten nopeuttaa aina sitä, kun ei tarvi sitä keitintä alkaa kaivamaan ja keittämään ja sitten pesemään ja näin. Niin, se oli kyllä tossa tietysti hyvä, kun oli siellä tuvassa nukku, niin ei tarvinnut aamulla tosiaan sitä telttaa alkaa kasaamaan. Ja mä itse asiassa nyt vielä vähän tein sellaisen tohon järjestyksen mun rinkkaan, että mä laitoin ton teltan tonne ulkopuolelle, tonne alas ulkopuolelle kiinni ja sit mulla on mun toi solumuovimakualusta myös tuossa ulkopuolella kiinni ja ainakin tuntuu ihan hyvältä tälleen. En mä tiedä, mä aina vaan tunkenut sen mun teltan tonne rinkan sisälle. Ja viimeksi kun mä lähdin, niin mulla oli makuupussi ulkopuolella. Mutta ehkä on kumminkin järkevämpi olla toi teltta tossa ulkopuolella. Kumminkin sen teltan vikana pakkaan, niin se voi vaan nappata tohon. Mulla on tossa semmoset, ostin semmoset ylimääräiset remmit, millä se on kiinni, mutta ne on ehkä vähän huonot, kun se on mun hakassysteemi. Mä tykkään enemmän tämmöisistä klassisista soljista, millä saa laitettua sen kiinni, niin ehkä taidan vaihtaa erilaiset remmit siihen. Tai sitten mä vaan ostan uuden rinkan, kun tässä nyt on tosiaan näitä muutamia juttuja, mitkä ärsyttää, niin pitää katsoa tässä, jos mä oon vähän miettinyt Ospreyilta noita rinkkoja. Mä kokeilin partioajassa Ospreyn EJA, olikohan se 58 litranen. Et siis se olisi vähän pienempi kuin tää on 65 litranen tää nykyinen rinkka. Tää isompaa en usko, että tarvin. Varsinkaan, että jos jossain vaiheessa hommaa ton pienemmän teltan, niin sitten ei ainakaan tarvii isompaa rinkkaa. Mutta se ei tuntu siis selkää. Mun selkää siis tuntui jotenkin tosi hyvin. Mutta sitten siinä on se, että siihen ei pääse siihen päätaskuun niin kuin sitä, ettei saa avattua niin kuin siitä niin kuin sivusta. Silleen, kun mulla toi aukeaa, että mä pystyn tuolta ylhäältä täyttää ja sivusta täyttää. Sitten mä olisin, että no en mä nyt sellaista rinkkaa viitti ostaa, että
mä haluan saada täytettyä tai päästä käsiksi siihen päälokeroon sivusta, mutta sitten esimerkiksi nyt tällä reissulla niin mä oon edes käyttänyt sitä, että mä menisin tonne päälokeroon tosta sivusta, joten mä miettiä, että periaatteessa niin, että jos ostaiskin tosiaan sellaisen, että sen saa vaan sieltä ylhäältä täytettyä. Ainoa siis mitä mä nyt tein, niin mä laitoin tuolta, kun mulla on sitten tietenkin mulla on pohjassa tuossa rinkassa niin kuin tasku, mistä pääsee myös siihen päälokeroon, niin mä siitä laitoin ton makuupussin sinne. Et periaatteessa sitä käytin, mutta toisaalta mulla on rinkka siinäkin vaiheessa jo tyhjälöytettynä, kun mä näköjään tapana sitten koko rinkan sisällä läväyttää joko teltan tai lattialle tai sitten tonne autiotupaan. Tietysti siinä olisi myös se, että se oli paljon kevyempi kuin mitä... pakko vaihtaa kättä. Alkaa käsi höpöttelen niin kauan tälle kameralle, että no, käsi puutuu. Niin, että sitten olisi kevyempikin se rinkka. Olisikohan se ollut ehkä, olisiko ehkä ollut maks 1,5 kiloa. Taisi olla se Eija. Korjatkaa, jos on ihan väärässä. Joten sit lähtisi jo 0,5 kiloa pois painosta. Ja sitten jos mulla olisi jossain vaiheessa ehkä haluaisin makuupussin uusia, niin että ottaisi untuvapussiin. Ihan siis sen takia, että se menisi sitten pienempää tilaa ja painaisi vähemmän. Niin sitten siitäkin saisi 0,5 kilosta kiloon niin kuin pois painoa. Varmaan ehkä kilon verran saisi painaa melkein 2 kiloa tuo mun nykyinen makuupussi. Niin saisi sitten taas pois painoa. Että sitten olisi jo sellainen 1,5 kilo pois tosta Pacesetin painosta. Niin se olisi kyllä ihan hyvä. Et nyt tää tämmönen... Mä kävin vaalla ennen kuin mä lähdin niin rinkan kanssa ja noin 20 kiloa. 20 kiloa paino toi. Oli painoa. Siellä oli vähän vettä silloin, että varmaan. Ja sitten mulla oli vielä jotain pikkujuttuja oli siinä tosiaan. Siinä mun käsimatkatavarassa junaan. Niin. Et ehkä oiskohan sitten kun lähdin tänne kävelemään, niin 21-22 kohan olisi mulla ollut tässä tää rinkan paino. Et se nyt on ihan ollut ok, mutta kevyempi on aina parempi. Pitää miettiä, no ei ole kumminkaan mitään ilmaisia juttuja. Tää on sellainen, että mies pyytää treffeille ja käskee laittaa kalleinta mitä onni päällessä, niin mulla on mun vaellusvarusteet. Pysähdyin jo tähän rihmakurun kotaa syömään. Ja en tosiaan, en jaksanut alkaa lämmittää ruokaa, vaan syön sen. Käykö laittaa kotaa tulia. Tuossa luki, että 8 kilometriä syö Pallakselle. Eli varmaan mitäköhän se olisi 6 kilometriä siihen 7 kilometriä. Niin siihen Taivaskerolle. Mä kattelin vähän, että varmaan teen silleen, että kun tää reitti menee vähän niin kuin periaatteessa Taivaskeron ohi, ettei tää nouse suoraan siihen huipulle, että mä varmaan jätän rinkan siihen vähän alemmas ja nousen sitten ilman rinkkaa sinne Taivaskeron huipulle ja tuun sitten nappaan rinkaan siitä ja jatkan sitten sinne Pallakselle sen loppupätkän. Mä haluaisin käydä syömässä siellä hotellilla, kun mä pääsen, mutta nyt paljon kello on ja sit mulla on nyt jotenkin tosi huonosti maistuu ruoka. Mä tiedän, että se
Johtuu siitä, että kun on rasittunut ja väsyttää, ei ole jaksanut syödä. Ja sitten kun ei syö, niin mulla alkaa tulee huono olo. Ja sitten kun mulla on huono olo, niin mulla ei maistu ruoka. Ja mä nyt yritän syödä tämmön pataattikarri, riisi jutun. Tää riisikin on siis semmoista niin sanotusti pikariisiä, tai siis mä keitin riisin, sitten mä kuivasin sen kypsänä, jolloin samoin tää kastikekin, niin mä oon tehnyt tän kotona valmiiksi sitten kuivannut, joten periaatteessa tää on syötävää tälleen, kun tää vaan ennallistaa, ja sitten riittää vaan, että tän lämmittäisi, mutta syö sen kyllä. Tää lusikka on kyllä ollut ihan pestoostos. Tämmönen pitkä lusikka. Tää ennallistu on 2 tuntia, mikä on ihan muutamia semmosia vähän kovempia palain on todennäköisesti ne halloumi-juustot. Ne ei oikein meinaa ennallistua. En tiedä sitten, jos se olisi ollut pidemmän aikaa, että olisiko pehmeämpää. Vähän tommonen tuulinen ja viileä sää, mutta pitäisi alkaa kirkastumaan. Vähän noi huiput on vielä nimittäin sumussa. Ja toivoo, että on kirkasta, kun pääsee sinne taivaskeron huipulle. Näkee pitkälle. Kun se on vielä, oliko se melkein 200 metriä korkeammalla kuin, vai oliko edes, ei sitä ehkä niin paljon. Kumminkin korkeammalla kuin toi lumikero. Huomaa nyt, että alkaa vähän ole väsynyt fiilis. Samalla ei kumminkaan haluaisi lähteä pois täältä. Mut sitten kyllä se oma sänky sinne ehdottomasti. Ja se vaan loppuviikoksi taas mökiä jäistä. Jos se aiheuttaisi pientä lastenhoito-ongelmaa, niin varmaan voisin tehdäkin niin. Mut siellä on jo lapsosilla ja kotona ikävää äitiä, niin kai se on kotiin mentävä. Joo, syö mun ruuan loppuun ja käyn sit tossa vessassa ja lähden jatkaa kävelemistä. Sitä alettaisiin saapumaan sitten tonne taivaskerolle. Toi viimeinen nousu ja sit sen jälkeen olisi vaan alamäkeä Pallakselle. Ellen siis myös sitä reittiä, mistä noustaan tonne laskettelurinteen päälle, mutta mä tiedän, jaksaks mä. Täällä tuulee taas yllättäen. Vähän on pilvistä, mutta mä toivon, että se pilvet tosta vähän alkais lähtemään, kun se äsken lupasi, että olisi vähän kirkasta tulossa. Ei ole enää paljon nousua, eikä tää näytä yhtään niin brutaalilta kuin se sinne taivaskeron se vikapätkä, kun se oli ihan pystysuora. Sitä alkaa tulee matka päätökseen. Mä just laskeudun tästä tätä laskettelurinnettä alas. Päätin kiertää tätä kautta. Ja hyvä, että teinkin niin, koska täällä oli jotenkin vielä paremmat ehkä mun mielestä nuo näköalat kuin tosta taivaskeron huipulta.
Ehkä se johtuu myös siitä, että sen taivaskerralla on aika paljon sumua, mutta täältä näkee nyt kirkkaasti ja aurinkokin tuossa vähän paisteli. On ollut tosi upea reissu ja olen nauttinut. Mä en tosiaan ikinä tainnutkaan puhua siitä, että miksi mä edes lähdin tosiaan yksin vaeltamaan. Mulla oli siis tarkoitus lähteä mun parhaan kaverin kanssa, mutta sitten sille tuli työeste. Ja koska mä olin odottanut tätä reissua niin puoli vuotta varmaan, mitäköhän me oltiin alun perin suunniteltu tätä. Ja tää oli niin mun vuoden kohokohta, mun synttärireissu, niin sitten mä olin silleen, että no ei hitsi, että mä lähden yksin. Ja tää on kyllä tää yksin tää vaeltaminen, niin mä oon opettanut itsestäkin asioita sitä, että ensinnäkin se, että huomaa, että ei mennä jaksaa tai niin, no jaksaa syödä. Lähinnä siis silleen, että pitäisi yrittää enemmän sitten vaan niin kuin istua alas ja lämmittää se ruoka. Ja ei myöskään tullut tällä reissulla yleensä jotain mun mielestä vaelluksilla, niin aina peestä ollaan istuttu illalla vähän nuotion äärellä, mutta nyt ei ole tullut tehtyä sitäkään, kun ei en mä tiedä, ei sitä sitten oikein yksin niin kuin yksin sitten samalla tavalla ehkä huvittanut tai tälleen näin, että mut lähden kyllä ehdottomasti uudestaan yksinkin. Niin nyt mikä sitten se seuraava kohde olisi, että toisaalta ehkä mietin, että joku karhun kierros yksin voisi olla ihan sellainen kiva. Sielläkin olisi kumminkin sitten niitä muita ihmisiä, vaikka en tykkään olla yksin, mutta on se tietynlainen turvallisuustekijä, kun tietää, että siellä reitillä liikkuu muitakin. Mut tänne kyllä on ehdottomasti se on paras kaveri rauhoittava mukaan kuin joku kerta, koska tää oikeesti mä tiedän, että se rakastaa sitä paikkaa. Niin tultava tänne kyllä hänen kanssaan uudestaan. Kello alkaa olemaan 3:30. 2 tunnin päästä lähtee se bussi tosta, niin varmaan ehkä käyn vielä tuossa syömässä tuossa hotellilla. Ja sittenkin alkaa matka kotiin. Ollut kyllä, ei voi muuta sanoa, huikea reissu. Ihan ehdottomasti paras synttärilahja itselleni, mitä olen koskaan itselleni antanut.